Muistakaa pestä käsiä, muistakaa pysyä fiksuina, muistakaa pysyä sisällä, älkää yskiikö toisiin päin, älkää menkö paikkoihin, missä toiset yskii teitä päin, ja muistakaa saunoa. Saunoa ja juoda viunaa. Kiitos. Olemme nyt viina, jee. Yeah. Karanteeni on ihan perseestä. Rauski, oot pelannut Minea jo back in the day, esim. Life City. Tää? Siis mitä? Onks tää se sama peli? No ei kyllä tunnu yhtään samanlaiselta. Nää on muuttanut niin paljon siitä asti. Mut hei, tän pelin kohdalla ainakin. Mä väitän, että mun ei hirveästi tarvitse keskittyä tähän peliin. Jätty. Jonkun verran tarvii vähän väliä. Keskittyy. Sattuneista syistä. Mitä sä teet, hullu mies? Unnecessary acrobatics. Aha! No noin hirveesti tulis tänne päin vittuilemaan! Sinä kans. Why it gotta be creepers, though? Hei! Mun talo! Mun talo! Mun talo! Äijä saa. Ei! En anna mun pelaa tätä peliä rauhassa. Vittu ruoskaa. Bruh. Ei yhtä näppäin, saatana, notkemus ei riittänyt. Mun piti ottaa se pommi ja heittää se vittuun. Ei, perkele. Mut siellä oli reikä! Mä en ollu yhtään valmis tähän! Kyseessä on kuitenkin jallo. Hei, voidaan tehdä sille, mä otan joku vitu mustikka. Mustikkasotti. Slurpsis. Oi vitsi, mä oon ihan känisä. Anteeksi, mä ärsitin itteeni tuolla kommentilla. Jatketaan. Sori, et on outo. Oi, ei siihen. Just sillä vitun sekunnilla sieltä lentää kohti tulipallo. Mä heitän pommin ja voi vittu, kun piti taas tähdistöön olla oikeassa asennossa, että tämä kaikki unfoldaa! Vittu saakin! I'm about to end this man's whole career. Hold on. I'll be right back. Vittu, ja just kun mä rupeen kiipeen, niin sit pitää ruveta sataa. On tää kyllä yks vittu vitsi tää peli. Joo, piu. Ootteko kuullut tästä sähköominaisuudesta? Tästä vittu videopeli, saatana, perkele, helvetti. Miten voi olla näin paska ajatus? Et nyt! Stop! Demacia! Se vittu sähkö osui tuonne veden alle johonkin objektiin. Come on! Syökää munaa! Syökää munaa! Eat egg! Eat egg and die slow! Olis paljon explosive immunity, eikä electricity immunity.
Mun hatusta tuli leukalämmitin. Uudet läppävikan leukalämmittäjät. That's all right with me, man. Onko sinun leukasi säälittävän karvaton ja parraton? Ei hätää! Läppävikan leukalämmitin auttaa. Mua huolestuttaa paljon. Älä heitä! Wow! Look at this guy. Oh, these are pretty cool bananas. Hei, voiko tässä muuta? Pilkka osu omaan nilkkaan. This is only one pillar of two, and both must be lit. Lead the way, Michael. One pillar of two. That's a grand total of... One things to do. Kärmeskö systaa tosi? Aivan mahtavaa. Nyt sä hyökkäät tonne. Ei, nyt vedetään battle cry. Perkele! Nice! Toi on aika hankalaa, kun toi potkasin sitä persuksilla. Sitten. No miten se ehti kääntyä? Ei haittaa, kuoli. Perkele! Oi hitto, täydellistä. Tyrannosaurus Metso. 1250 HP! Should not have done that! Oh, ja se on nopea! Ei se edes mennyt niihin samaritrappeihin! Oh god! Onko mä sen jotenkin nyt johdateltu tonne? Anteeks, mitä tos käy? Uutta vanha Suomi-dialogi. Yes! Sammit. Sekosel viittos, kun saaks mä et sul viite. Monster fish. Louhi se kahtoo, mut kehtoo. Keval tarkken, kun kuulas vees. Louhi se kattoo, kun kehtoo. Kattokaa! Oh no, you don't! Satana, mulle mitkään kalat rupee vittu. Animaatio vaan. Hyi helvetti! Hyi helvetti vaan kaloja! Jussiriden, jemuriden, joka paranen varrein. Jongaera. Hauna ibon ilen. Sosin hunzai kongnoga anira. Ha? Jussiriden, jemuriden, joka paranen varrein. Jongaera. Hauna ibon ilen. Voi boja. Sosin hunzai kongnoga anira. Jussiriden, jemuriden, joka paranen varrein. Jongaera. Hauna ibon ilen. Kaikki! Saadaanko 4/4? Mitä? Nyt tuli aika ovella meikäläinen. What happened? Why are all these people dead? Mitä vittua? Kuka ton kirjoitti? Sinä. Mä äänestän tota ihan vaan, et nähdään kuka sen kirjoitti. Mikä vittu? Miten sä sait koronan tungettua? We lens makers will make 1000 lenses. We dick suckers on second hand dicks. Ei vittu, mä missasin. Oh. Mitä mä saan takas? And I shall take a nap. Mikä vitu kikkeli sillä oli? Mä itten sitä näet ihan peniksellä. Nyt valokuituuta varten. Kuku iso. No mikä? Mitä helvettiä? Mä en tiedäkään, että on Left 4 Dead 2 versus.
Mitä vittua tässä on tapahtunut? Yo, man! What up? Mä teen reiä sun lemppari krokseihin, sit sä oot tosi vihanen. Dodge! No kattokaa, dotkeä. Nätti dotke. Kertaa kaikki sen fantastinen dotke. Anteeks, voiks sä vutti väistää? Joko voidaan mennä pelaamaan muumit 3D. Ammutaan näitä kahta jätkää tälleen nopea, hienosti. Ja sit päivitellään tätä vitun dotkea. No niin, näittekö te noi vitun freestyle-liikkeet? Saadaanko klippi? Katsotaan hidastettuna. You stay on the door. I got this fucker. Ihan vittuilun vuoksi kuolen. Huo. Ai sulla ei oo dotkea. I got this fucker. COVID-19 zone. Oh no, sieltä on nuolet Suomeen. Tässä on tää paikka, tää on paras paikka. Oh fuck. Nää mukavit. Nää on tärkeät. Toivottavasti kukaan ei varasta mun talous kautta vessapapereen. Oh nice. Ei hitto. Odota nyt, tää on tärkeämpää. Pysy mä liikutan tätä. Oi helvetti. Oh, motherload. Fuck. Mun täytyy tulla tänne takaisin myöhemmin. Alex, are you good? Yep, they got the reactor. We're good. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Oh, nice. Go. We'll be in touch. Go. I'll get these. Oh shit, it's COVID-19. I'm not kind of vittu. Better grab everything I can. Be working on a plan to get him back. You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do. Oh yeah. Oh yeah. What are we gonna do? What are we gonna do? Mihin se menee? Meneekö se? Mihinkö se tänne näin? Täällä? Joo, tuohon se menee. Mä tiedän. Iskä! Kai olisi jos väärin. Kuka mä oon? Kuka mä oon? Labostream! Milloin vaihtuu peli? Milloin Rainbow Six Siege? Tämä nyt tarkoittaa Half-Life 3. Minä kyllä näen, että tästä... Tuosta noin kun menee tuo viiva, se menee tuolla tavalla, niin tuossa kulmassa tarkoittaa, että tuo on kyllä Half-Life 3. Kyllä se on nyt confirmed. Se on vähän pölyinen likainen tossa. Hyvä läpsi sitä tälleen, kun mä oon just sörkinyt yli. Ties mitä kaikkea, ja sit tollaseen... Oh, that's a mighty fine ball sack, my dude. Let me massage. The ball sack. The ball sack massage. Tervetuloa tänne lappamiittiin! Come and get some, motherfucker!
miten seppee.